Kipukoukku on väline, jolla voidaan tehdä ihmisen olo paremmaksi. Kaikki eivät kuitenkaan tiedä ja tunne, mikä kipukoukku on. Kerropa, Paavo, meille kipukoukusta enemmän. Kipukoukku on, sanotaan, semmoinen suuri keksintö. Asian isä, keksijä, innovaation tekijä on Jukka Heininen. Hän on tämmöinen 65-vuotias invalidi, joka loukkaantumisen myötä lähti ideoimaan. Ja Sirpistä tuli pajan seinällä mieleen, että hei, tuollahan päästään selän taakse. Joo. Suomalainen mallisuojatuote. Kerropas, mihin kaikkeen kipukoukkua voidaan nyt sitten apuna käyttää? Joo, kipukoukku on, sanotaan, jokaisen ATK-päätetyötä tekevän ihmisen oivallinen apu. Eli nyt kun ollaan siinä, unohdetaan, niin nämä hartiaseutu jää jumiin ja jännitystilaan. Ja sen jälkeen ne täytyisi ihan mekaanisesti laukaista. Ja kipukoukku on nyt sellainen asia, että millä päästään joka paikkaan selän taakse. Ja kipukoukulla tosiaan siirretään tämä voima edestä taakse. Se on oiva asia. Tämähän oikeastaan pitäisi olla joka tietokoneen lisälaitteena. No miten sitten sanoisit, kun kipukoukkua aletaan käyttää? Minkälainen käsittelymäärä, kuinka pitkäkestoisesti sitä tulisi käyttää ja kuinka usein? Alussa kun kipukoukku hankitaan, niin pikkasen me varoitellaan, että ei ala ihan liian rajusti. Yhtä kipeätä paikkaa ei koko iltaa saa koukuttaa tietenkään, vaikka kuinka mieli tekisi. Tulevaisuudessa sanotaan nyt 2-3 kertaa viikossa, mutta alussa ihminen käyttää kyllä sitä päivittäin laukastakseen lihaksen, ja ne todellakin laukee. Esimerkiksi täältä lavan takaa viikossa päästään, täällähän juuri tässä lavan vieressä, niin siellä on semmoinen alue, mistä koukkaa ne hermoradat ja verenkiertojärjestelmä ja lymfakiertojärjestelmä, jotka tällä kipukoukulla todellakin niin kuin saadaan eri vireeseen jokapäiväisesti. Kipukoukku tuo parempaa oloa hyvin monelle, mutta onko joitakin esteitä, joille et suosittelisi kipukoukkua käytettävän? No, on tosi vähän niitä esteitä. Kipukoukku jopa tulehtuneelle lihakselle sopii tällä painelumenetelmällä, millä se toimii. Eli tässähän on oikeastaan uusi tämmöinen vuoropainelumenetelmä kyseessä. Aina sentin päästä painetaan. Ja se menee tänne syviin lihaksiin asti. Ja tämä on jopa nopeampi tapa laukasta lihaksen. Eli se on se, mihin kipukoukun teho perustuu? No joo, se on se asia, että kun meillä on tosiaan lihas jännitystilassa, niin meiltä häviää jopa 1/3 verenkierrosta, ja sen näkee tästä valkoisesta rystysestä. Ja kun se verenkierto todella vie, sitä ei ole aina ajatellut, se on ihan niitä terveyden peruspilareita. Se vie ravinteita, hivenaineita, vitamiineja, mitä me syödään, se on tarkoitettu eri elimille. Se vie täältä keuhkoista happea, ja hapen puute esimerkiksi aivoilla on päänsärky. Ja olenkin sanonut, että kun kipukoukku on, niin saadaan aivoenergiaa lisää. Jopa 10-15% ajatuskyky terävöityy ja nousee. No niin. Eikö se olisi aika hyvä asia? Hyvältä kuulostaa. Ennen kuin ruvetaan käymään läpi sitä, että kuinka kipukoukkua sitten oikein käytetään, niin kerropa, mistä nyt tunnistaa sitten oikean kipukoukun? Näitä on varmasti markkinoilla kaikenlaisia. No, tämähän on pieni pulma, että aina on niitä kotipuuseppiä, jotka ajattelee, että kyllähän voi tehdä niitä lahjaksi ja niin poispäin. Mutta täällä on tämä mallisuojanumerot ja täällä on Jukka Heinisen nimikirjoitus aidossa kipukoukussa. Sittenhän me on saatu tämä avainliputunnus tähän kipukoukkuun ja sitten myöskin tämä terveysviranomaisten CE-merkintä. Ja tämä on koivuvaneria. Suomalaista designia parhaimmillaan. Nyt tällä hetkellä jo Amerikka, sinne on myyntifirma perustettu tätä kipukoukkua varten ja lähdetään katsoa, että onko iso maailma yhtä jumissa kuin tämä Suomen kansa. Saadaan amerikkalaisetkin kuntoon. Niin. Katsotaan seuraavaksi sitten, kuinka sitä kipukoukkua oikein käytetään. Joo, kipukoukkuhan on nyt sellainen asia, että tässä kipukoukulla on helppo päästä tästä edestä tänne taakse. Eli kädet saa olla todellakin rennosti juuri siinä kohtaa, missä meidän luonnostaankin ne ovat. Ja nyt kun tässä Irmeli käyttää sitä, niin se tuolta painelee lavan vierestä sentti ylös, sentti alas periaatteella. Aina siirretään ja tämä vuoropainelumenetelmä, joka siinä on käytössä, niin se laukaisee lihaksen viikossa 1,5. No nyt sieltä saattaa löytyä joku kipeä paikka, niin silloin pysäytetään siihen paikkaan ja pidetään 10-30 sekuntia jännitystilassa sitä
paikkaa. Tekee kipeän makeeta, mutta painetaan vaan. Siitä voi nauttia muutaman kerran, mutta sen jälkeen semmoista nautintoa ei enää saa. Eli se laukee, se häviää sieltä ja se verenkierto, lymfakiertojärjestelmä rupeaa toimimaan normaalilla tavalla, mikä luonto on sen tarkoittanutkin. No sitten seuraava paikka on tässä tämä hartiaseutu. Ja nyt kun tässä Irmeli painelee, tuollain vuoropainelulla siirtelee aina ja pitää tämän käden tosiaan tässä ylhäällä, silloin se on niin kuin täsmällisempi, niin se venyy se lihas ja samalla aukeaa sieltä sitä verenkiertoa, lymfakiertojärjestelmän toimintaa. Sinne aivot saa happea, ravinteita ja ajatuskyky nousee. No seuraava paikka sitten olisi nämä rintalihakset. Me yleensä näytetään sillä tavalla, että mitenkä rintalihakset saadaan auki. Ja tämä on semmoinen unohdettu alue. Tätä hierojatkaan ei aina aukaise, koska se on hyvin sitkeä ja se on toisilla oikein kipeä ja vaikuttaa myöskin tänne selän taakse oleviin asioihin. Sitten sillä päästään tuonne niska-alueelle. Loistavasti sillä saadaan verenkiertoa sieltäkin aukastua. Ja toi on aika hellä liike tämä tämmöinen kelausliike siinä. Sitten tulee semmoiset asiat kuin kallonpohjan pisteet. Ne on silmähermokeskukset ja sinne pääsee tuonne. Se menee ihan tänne monttuun ja sentti molemmin puolin siellä. Ja nyt Irmelisellä lähikädellä niin pyörittää vähän sitä tai sitten tällä koukun varrella. No, sitten näytettäisiin semmoinen asia, mikä menee tänne selän taakse, pitkiin selkälihaksiin. Eli otetaan tästä laite ja sitten tämä pieni keinutusliike tässä. Niin se tekee. Itse teen sillä tavalla, että mä aina nykäsen, kun mä siirrän näin. Sitten on mahdollisuus aukasta tällä tavalla, että laittaa tänne käden ja sitten tekee tämmöisen pienen pyörityksen. Täällähän on nämä ischias-asiat myöskin. Niin tässä siirtää tämän koko käden voiman tälle pienelle alueelle. Eli kun sormi ei jaksa tehdä sitä näin, niin sitten tällä päästään sinne. No sitten tulee täällä tämä pakaralihas. Eli täällä on syvät lihakset, täällä päärynälihakset. Niin tämä menee ihan niin kuin urheiluhierojien kyynärpäät sinne. Eli se vie todellakin syviin lihaksiin, jopa 3. kerrokseen asti. Sitten on tämä käden nousemispulma. Eli olkapääongelmia ja tämmöisiä on monella ihmisellä ja käden verenkierto-ongelmia. Otetaan tästä mutterista kiinni ja viedään se tänne kainalon taakse tuonne ja otetaan tämmöinen vastaote. Niin täältä löytyy semmoisia oikein makeita paikkoja. Ja tulevaisuudessa tällä kipukoukun käyttäjät, niin kyllä niillä olkapääongelmia on huomattavasti vähemmän. No sitten oli tosiaan tuolla alempana, siellä voidaan mennä jalkoja, jalkapohjia, eli sillä on helppo painaa sinne. Sitten on näitä pohkeita voidaan aukasta, etupuolelta vähän penikkaoireitakin pois. Sitten tuolla on tuollainen kelaushomma. Se rentouttaa. Sitten on näitä polven ongelmia, niin voidaan myöskin täällä aukasta verenkiertoa. Koitetaan ainakin sieltä kaikki kipeät pois. Ihmisessä ei kuulu yhtään kipeätä pistettä olla. No, se on ehkä toiva-ajattelua, mutta kipukoukkulaisella niitä on huomattavasti vähemmän. Yksi oleellinen asia tämän lihaksiston auki pysymisessä ja verenkierto- lymfakiertojärjestelmän toimissa on myöskin tällainen asia kuin sormipainelumenetelmä. Ja siinä käytetään samaa menetelmää kuin kipukoukullakin, sitä vuoropainelua. Ja sen voi jokainen tehdä vaikka kotona nyt siinä television ääressä, kun katselee tätä ohjelmaa. Eli lähdetään täältä liikkeelle täältä pikkulillistä ja lähdetään 3 kertaa painaa nivelen välistä. Ja käännetään 90 astetta näin. Painetaan tästä juuresta leveällä otteella, ei sormen päällä eikä poikittain, vaan leveällä otteella samansuuntaisella. Niin tästä lähtee neste lymfakierron mukana, kuona laskimoverenkierron mukana ja antaa tilaa sille uudelle verenkierrolle, parantaville valkosoluille ja myöskin niille ravinteille tänne niveleen. Ja sitten lähdetään täällä on tämmöinen herneluu ja sen täällä kämmenen puolella on ihmisillä tukoksia. Ja tämä aukastaa ja tällä vuoropainelun menetelmällä saadaan tosi nopeasti aukastua. Sillä samaa menetelmää kipukoukku käyttää.
Sitten samaten täältä, jos täällä on kipeitä lihaksia, sydämen puolelta puretaan ja mennään sillä omalla kädellä täältä näin, aukaistaan nämä sormien välit. Ja tällä voidaan tehdä tällä, jos ei sormen päällä jaksa, niin tällä ensimmäisellä nivelellä kanssa. No nyt me ollaan tämmöisiä peruslaiskoja, me ei oikein tahta mitään viittiä tehdä koskaan, niin nyt voi kokeilla, että kannattaako sitä tehdä. Vertaas kahta kättä keskenään. Kevyemmän olon. Niin, se on kevyempi, nopeampi, vaikka sulla ei kovin paha ollutkaan, niin moni on sanonut, että onpas ero. Joo. Niin, ja näin tulee. Tämä sama olotila tulee koko kehoon kipukoukku.